Mä oon Juha Kuukasjärvi ja mä oon hotelli Isosyötteen yrittäjä. Ollut täällä jo tosi kauan, 26 vuotta. Tämä meidän yritys on kasvanut vuosien varrella. Meillä on tässä hotelli, sitten meillä on ravintola, hilltoppi, sitten meillä on kaikki safaripalvelut. Kesällä meillä on sitten myöskin niin pyörävuokraamo ja pyöräpaspalvelut. Ja meidän hotellissa on aika erikoisia huoneita. Meillä on tommosia meidän niin sanottuja meidän perusporohuoneita, mutta sitten meillä on näitä erikoissviittejä, aurasviittiä ja kotkanpesäsviittiä. Sitten uusimpana on Phoenix-viitti ja karhunpesä. Mutta sitten meillä on myös mökkejä tässä tunturin huipulla. Noissa isompia mökkejä perheille ja sitten on näitä perinteisiä tosi kivoja kelomökkejä. Tämä on aika uniikki. Meillä on uniikkia designia. Me on otettu paljon huomioon tätä elämystä, kun me tehtiin tätä uutta hotellia. Ja luontoa, miten se istuu tähän ympäristöön ja mitä tätä näkyy. Ja meillä on tosi hyvä ravintola ja tämä palvelukokonaisuus. Sitten meidän kylpylä on kanssa tosi kiva. Jos mun hyvä ystävä tulisi ekaa kertaa tänne syöttelylle, niin kyllä mä ensin toisin sitten tänne hotellille, tuonne meidän Skywalkille, mistä näkyy koko maisema tuota hotellin katolta. Ja sieltä vähän esittelisin, mitä näkyy kansallispuistossa ja rinteessä ja laduilla. Ja sitten mä väisin tuohon meidän kallioille katsomaan tuota tykkylumimaisemaa. Ja sen jälkeen lähdettäisiin kyllä hiihtämään ja sitten tultaisiin syömään. Hyvää ruokaa.